No niin, aamupäivä. Tässä Härmänhaiju. Nyt tätä linkoa. Katsotaanpa nyt. Siinäpä se nyt on muolattu. Muolattu linko. Ja restauroitu. Ympäriinsä on muolattu ihan noin. Ja sisältä kanssa on, sieltä on muolattu, on ruuvit korjattu ja kaikki on laitettu. Nyt otanpas täältä luukku avastaanpas. Tän jäätö muolit kiinni vielä. No niin, siinä se on. No niin. Siellä on ropelit korjattu. Ropelit korjattu on siellä jo. Aika tasapainossa vielä kaiken lisäksi mennyt. Ne on oijuttu nyt ja vähän lisää pantu noihin rahoittu. Tuo on vielä alkuperäinen ja tuo on niissä on sen verran korkea. Tuohon on lisätty jo. Siinä se pyörii runni on nyt muolailtu ja korjailtu. Ensi talven lummia siellä uotteloon. Tää viittää tästä poikkeen panna teutsin perään. Teutsin perään panna se ja vietävä pois se siitä. Semmonen projekti se oli. Jospa sillä nyt taas ajelis Ei lenkuttas niin pahasti nyt, kun se on korjattu. Niin semmonen tappaus. Linnut laulaa siellä. Ei tässä tän kummempaa nyt oo tosiaankaan nyt. Se on nyt restauroitu. Ei muuta kuin teutsin perään ja pois se siitä. Uottamaan talveen. Oma projektisahan tuossa nyt kyllä oli, mutta kyllähän tuossa purisen ihan sisäkalut pois siitä, niin kaikki pois oli sisäkalut otettu siitä, niin hyvä korjailla. Että semmonen tappaus. Ei muuta kuin päivän jatkoa Härmänhaiju vaikka. No niin, hei.